Kisaviikko edeltävä viikko ja keskiviikko. Vlogin tekeminen jäänyt vähän alkutekijöihin. Tää on jo toinen testipäivä, mutta ollaan täällä Mansikkamäentiellä. Itelle jopa tuttu pätkä ajettu 2 kertana Jyskelässä, milloin on ollut kisaamassa. Niin koetaan saada fiilistä tuohon autoon. Tie on ainakin hyvä, että jos tuossa saa fiiliksen autoon, niin uskoisin, että kisaa kohde hyvä meininki tulee. Ja ei mitään. Koitetaan nauttia ja ottaa ilo irti tuosta kalustosta. Auto on kyllä tosi hieno ajaa ja ei ole mitään moitteensia siitä. Ja tosiaan Niklas lähtee kyytiin ja ei ole kyllä hänenkään toiminnasta tähän asti ollut mitään moitetta. Että hyvää tästä tulee. Ainakin toivotaan niin. Oikea laita 3, vasen K yli alas. 3. Oikea M aukeaa pitkänä. 6. Oikea loiva aukeaa pitkänä. 5. Vasen täys yli 3, nykyvasen laita sido 3 alas. Pirun pitkä oikee loiva yli. Jatkuu oikee K yli maali. Ihme kyllä. Toinen testipäivä takana ja auto ehjä. Helvetin hiki kyllä lihavalle tuli tässä. 29 parhaimmillaan on ollut keli tässä ja tuo hytti lämpiää varmaan, mä tiedän, 50-60 asteiseksi ainakin. Tuulta ei nimeksikään ole. Hauskaa tää on silti ollut. Joku, mitähän mä on? 100 kilsaa ajanut testiä. Fiilis on hyvä. En oo todellakaan nopein porukasta. En edes tässä testiporukasta nopein porukassa, mutta hauskaa tää on kyllä. Ehkä sitä pitkästä aikaa taas nauttii tästä lajista vielä aamuksen enemmän. Kameran taustalla oleva Niklas on hoitanut hommaa helvetin hyvin ja hän on siinä. Hei. Aina yhtä antelijalla ulosannella, mutta olennaisia nuotin tulee erittäin hyvin ja jämäkästi. Meillä molemmilla on hyvä fiilis. Nyt kotia syömään lammasta ja katsoo videoita. Niin joo, ja päästiin testaa uutta rengastakin. Saattaa se Kalle olla oikeassa, että ei se ihan hyvä rengas ole. Se oli tärkeä oppi myös tässä päivässä. Se on kisaviikko korkattu maanantai ja mitäpä muutakaan kuin vähän painotetaan rajoitettu erä. Tyylikkäitä paitoja. Siinä on kisan teema. Joo. Kyllä se silloin haittaa, koska kyllähän ne varmaan haluaa sitä pitää niin vapaana tällä keskiviikolla ja torstaina. Joo, sanotaan näin, että mieluummin keskiviikkona, ehkä torstaikin. Joo, että tää maanantai menisi vieläkin rentoutua ja näin, niin sponssilokot saatiin nyt hoidettua. Kiitos Mäkikulmalla Elmerille taas kerran joustavuudesta ja
kaikkea muuta tilpehööriä saatiin samalla painotettua. Se olisi 3 tunnin päästä papereiden nouto. Vielä olisi pari asiaa tehtävänä ennen sitä, niin jospa illalla pääsis valmistautumaan vähän jo tuohon kisaan niin kuin ajatuksen tasolla. Ja Vierojalla kävin tänään, niin heiltä tuli loistava vinkki, että ilmastointi pois päältä. Täällä aika kuuma täällä autossa, ulkona joku 25-26 astetta ja aivan kostea ilma. Niin tää on tämmönen hyvä lämpösokkihoito myös tähän alkuun. Ja noitilla myös voi olla vähän lämmin, kun tätä jatketaan huomenna ja ylihuomenna. Kyllä tää tästä vähintään. Noniin. Blogi äärellä. Yes. Siellä on lappuja kyyvissä. Tarrat on luovutettu. Tuolla on meidän pilttuu. Mikä fiilis? Mä kysyn nämä ikuisuuskysymykset taas. Niin. Ihan hyvä fiilis. Huomenna mennään pakittelemaan Mäkelänkylän tielle. Ja No niin. siitä sitten eteenpäin. Mä yritän kyllä nyt ihan ajaa eteenpäin. Mutta... Joo, huoltoparkki on vielä vähän hiljainen. Autoja rupeaa tulemaan. Ja paperit hoettu. Huomenna nuotti. Milloin se alkoi? 8.30 meillä. Eli mä haen sut milloin? 8. Hyvä, joo. Sekin on nyt kysytty. Passi ja arvonta. Joo. Anna nyt joku. Tarrat on paikalla. Maanantai alkaa läheinen loppu, ajokamat sekattu ja nuottiauto valmisteltu ja vielä videolta huomiset pätkät katson mitä on tulossa ja siellä on paria uutta pätkää ja sitten on jotain tuttujakin osuuksia, mutta silti on kyllä raju päivä tulossa, että Ounonin Pohjaa, Västilää, Päijälää, niin siinä saa kyllä olla ihmeessä nuotin teossa, mutta koetetaan nauttia silti ja ei mitään. Kohta puolin nukkumaan ja 8.30 alkaa Parkkolassa nuotti. Ei muuta kuin yitä. Tiistai-aamu koittanut ja täällä heti fanijoukot valmiina. Hyvää rallia. Hyvää rallia sulle. Kiitos. Missä mun on syömässä? Sahalla. Tää on joku Sahan ranta. Sahan ranta. Kaikki toppahousut meni nestekuumuuseen, me oltiin erilaisia nuoria. Täällä oli muun muassa M-sporttilaisia. Ne ei ole ilmeisesti toppahousuja. En mä tiedä, onko se hyvä juttu, että M-sportti käy täällä. Meinattiin kaupata sun vanhalle kilpakumppanille teepaitoja myös. Kyllä. Alkaa aikaa nuottipäivä olemaan lopuillaan. Vielä on tuo leijostun pätkä tuossa pariottaisen tehtävänä. Ja ennakoida osas, niin no, ensinnäkin on nyt muistunut mieleen, että nuotittaminen on aivan perseestä, koska se on niin se on aina ollut ja on se edelleenkin. Ja on ollut kyllä tosi vaikea nuottipäivä niin kuin noiden pätkien osalta, että ihan sama onko mä ajanut ton Päijälän aikaisemmin, niin se on edelleen vaikea nuotittaa, Ounin Pohja on vaikea nuotittaa, mutta silti mieli yritetään pitää positiivisena ja kabiinissa on hyvä tunnelma ja tälleen. Niin... Ja shoutoutti kameran toisessa puolella olevalle ja parhaalle puoliskolle, että rekkeservissä pelannut oikein hyvin. Ammattimaisesti päätettiin, että nyt tänään hyödynnetään sitä ja päätös tehtiin eilen illalla 9 aikaa illalla. Mutta ison organisaation toimintaa pitää olla. Eväät on ollut viimeisen päälle. Ja... Jätään tästä. And the second celebration different. Jumalauta. Thank you. Se on eka nuottipäivä takana. Kaikkea muuta hässäkkää ollut tuossa nuotin jälkeen, mutta kotiin päästy ja ihan reipas päivästä on tullut tänään ajettua. Niin videoita ja syömään hommia ja huomenna taas jatkuu 8.30. Kotikisassa hyviä puolia, että parempi puolisko on taikonut aika hyvää safkaa ja päästään Niklaksen kanssa evästään. Tähän on hyvä lopettaa ensimmäinen nuottipäivä. Keskiviikon nuottipäivä alkaa olla loppusuunnalla. Missä päin me ollaan? Me olemme Ruuhimäen lähdössä. Kyllä. Tää päivä on ollut kyllä huomattavasti leppoisampi päivä, että tästä on jopa ihan selvitty suhteellisen kunnialle ja
karttorikin erehtyi jopa myhimpään maalissa, sanoi, että nyt se alkaa jopa jotenkin olla puolellussa. No mä en heti yltiöpositiivisena totesin, että se on ihan helvetin hyvä juttu. 8 ajakoita mennyt vituksi sitten siinä välissä. Mutta... Ja 1 vielä jäljellä kuitenkin. Niin, 1 vielä jäljellä. Että... Ja juuri saamme tiedon mukaan lähtöaikamme tuossa seremonialähdössä on niinkin aikana, että siellä on ainoastaan Elokapina paikalla ja Timo Heinonen, mutta... Ja me. Ja me. Ja todennäköisesti ei ole ajohaalareitakaan tullut leimasta, niin me ei vielä oikein tiedä millä teemalla me mennään sinne. Niin, katsotaan jotkut haalarit otettavaa, että arvotaan onko pilkkihaalarit vai hitsaushaalarit. Joo. Tai älästä. Mut joo, viimeistä pätkää kohde. Sellainen on toisen nuottipäivän saldo. Maistro vielä siinä putsailee ja itse huomasin tuossa pari päivää sitten, että ajokengät on kulunut puhki, niin ei ole maksettu mainos, vaan Pynnönen maksaa, niin RTElle hakee uusia kenkiä. Kiitoksia Erosen Jannelle nopeasta palvelusta. No niin, nuotitus tehtynä ja autokin on tossa valmiina. Kohta lähtee leimalle ja 3 tunnin päästä seremonia startti. Huomenna olisi sitten shakedownia alkuun, niin alkaa olla aika odottavainen fiilis. Tänään ihan hyvä fiilis tuli tuosta nuotituksesta. Että ehkä jälkiviisana olisi ollut kivempaa, että olisi alkanut näistä pätkistä nuottia. Sitten oltaisiin seuraavana päivänä tehty niitä mitä eilen, mutta sille ei luonnollisesti voi mitään. Vähän videohommia nyt tuossa odotellessa ja pitää syödäkin jotain. Eiköhän tää tästä. Hyväksi takkiin. Pilttu on valmiina, autot on katsastuksessa, läppäri auki. En tiedä oliks tää nyt... Joo, myhimpää. Kyllä. Kyllä ne sieltä ne mutkat jotenkin löytyy, mutta ollaan kehitelty jo uusia visioita. Joo. Ja samalla tyrmätty kuskin visioita. Niin, kyllä. Kumpaakin. Kyllä. Kumpaakin. Mutta tää on hauskaa hommaa. Not. On niin ison maailman touhua, että tosi kun nuo kulissit aukeaa, niin voi olla, että yleisömäärä ei ole enää niin iso, mutta yritetty on. Hei Timo, pääsit vlogiin. On sillä kuule yleisöä, että ei ihan tyhjällä joukolla joudu. Meillä on hieno yleisö täällä edelleen paikan päällä ja tietysti senkin takia, että kun on niin hyvä yleisö, niin meidän pitää tehdä nyt ihan sekunnilleen sitten tämä homma, että ihan niin kuin tuolla erikoiskokeilu. Kyllä. Ja vielä otetaan mukaan Ville Pynnönen, Niklas Heino. Pynnösen tähän näin. Minkälainen tavoite teidän autokunnalla on tänä viikonloppuna? Nautitaan. No hei, mites tänne otetaan tähän osastolle sitten kumminkin? Tuleeko joku kovempi yrkkä siihen vielä? No joku on saattanut nähdä meidän hienot fanipaidat, niin mä jätän sen loppulauseen mainitsematta, mutta nautiskellen, mutta saattaa joskus maalifläpillä ärsyttää. Ei, tää on hyvä. Mistä me saadaan näitä fanipaitoja? Ne on kyllä aika limited edition, mutta ne on tainnut mennä jo. Okei, mutta näitä pitäisi painaa lisää, koska mä haluan kans tollaset fanipaalat, eli siellä on kaksikko valmiina hyökkäämään Jyväskylän legendaariset teille. Torstai-aamu ja autot olisi valmiina. Syke on näköjään oikein semmonen rauhallisen jännittynyt ja tunnin päästä aukeaa ikkuna shakedownille, niin sitä kohti vähitellen. Toppa housuna shakedown jonossa ja joku Jarkkoni karkit tossa. Kartturi on odottavaisin fiiliksi. On. Odottavaisin fiiliksi. Kohta vejetään. Päässyt jo huolehtimaan minusta kaikella tarmolla. Käsijarrun laitto joku unohin laittaa se äsken päälle. Mitä näitä nyt pieniä on, mutta todistettavasti kun pääsee kuskin moodiin, niin laput silmillä on taas. Kartturimoodi on unohtunut ihan täysin, mutta kohta polin vetoa.
Viimeistä viedään. Harju. Näin on. Tunnelmat ei kyllä nyt sokeelta sanomatta, niin sano nyt sinun fiilikset, mitä... No. Käytiin todistamassa, että Hankookki pitää Irtosella niin törkeä hyvin. Joo, on siinä pieni kontrasti tuohon Pirelliin verrattuna, että yksi tilanne ja itse asiassa se toinenkin meni vähän risteyspitkäksi, että täysiä lähettiin ja sen jälkeen kiristetään vielä vähän. Joo. Toinen veto oli siistimpi ja parantui sekka pois, niin se oli hyvä shakedowni, mutta yritetään vähän ottaa maltisemmin nuo kanttipaikat, että en mainitse nimiä enkä tiimiä, mutta saattoi eräs H. Arpiainen sanoa eilen, että se on sitten Pynnönen perkele sellainen juttu, että ei yhtään sinne Irtoselle, niin mä sitä lähetin Alraahin mutkaan koettaa sinne Irtoselle hakua, niin kyllä se on aika liukas siellä, mutta se on nyt opeteltu se asia. Selvittiin siitä ja lämmintä piisaa. 5 minuutin päästä alkaa nuotti tuohon harjuun ja kohta tiedetään mihin aikaan me lähdetään sinne harjulle, että ylipäätään sitä ei vielä tiedetä, mutta tässäpä tää. Odottelua koko perkeleen torstai. Joo, unohtui ihan täysin kyllä vlogin tekeminen tuossa yleisöeko-aikana, mutta semmonen tuli ajettua ekaan mutkaan unohin ralliajamisen kokonaan, mutta siitä selvittiin hengissä ja tyhmä tumppaus siihen ja muutenhan ok vetoja. Nyt sitten nukkumaan kohta puoli ja 8.30 parkvermeen out, niin jos aamulla katsoisi vielä vähän videoita, niin 6.30 ajattelin laittaa herätyksen, niin pikku unoset ja taas vetoja. Huomenna se ralli vasta alkaa. Perjantai-aamu ja vielä vähän myhinpäätä videolta ja kohta puoli parkvermeitä kohden. Laukaa ykkösen lähetty Villa ollaan täällä. Mies on kuin veistos. Toistan samaa kuin Jesselle. Auto on siinä ehjänä. Toivottavasti vielä tämän kuvankin jälkeen. Mitä meillä nyt oli? 14 minuuttia lähtee. No 13 enää. 13 enää. Siinä meni viime vuoden Mutasen tanssattelija ohite, mutta lähdetään naatiskelemaan ja otetaan varmasti nyt mielellään tää päivä. Siinä meni Kelanderin Pekka. Kiitoksia paidanostosta. Mut joo, kohta mennään. Se olisi aamulenkin viimeinen pätkä tiedossa ja pikkusen tommonen sateenpuoleinen tulee, vähän huuruinen tunnelma. Joo, pieni saderaika. Oltiin sen verran, ettei vielä renkat vaihdettiin edestä taakse ennen kuin sade alkoi. Että oli nopea tire change, mutta joo, tosi hyvin on tullut tähän asti. Tää ei tietenkään tää sade tee tätä helpoksi, mutta tää on onneksi lyhyt pätkä, niin jos menee ihan mahdottomaksi, niin tullaan 130 pätkää läpi. Mutta toivottavasti ei nyt enää meidän lähtöjä olisi niin hirveetä olosuhde, mutta kiva on ollut tähän asti, niin koitetaan pitää sama rata.
Vain myhimpään maaliin selvitty. Mitenkäs nyt Niklas meni? Me ekana tehtiin rengasjumppa ihan helvetin kiireellä ennen myhimpäätä. Joo, ja onneksi tehtiin, koska huomattiin siinä samalla, että yksi vanne olisi ollut. Kyllä. Sitten oli hyvät renkaat eessä ja vähän huonommat takana. Ja sitten lähdettiin tyrkkään ja mitähän sen toisi? 5 kilsaa ennen maalia rupesi rengas tyhjänä ja viimeinen 2 tuli ehkä tyhjällä renkaalla. Joo, 2-3 tuli ihan tyhjällä. Ja 9 hävittiin pohjista, että se on... Ehkä se täältä vielä löytyy kyseinen rengas, mutta se on valmis. Vittu osui johonkin kivään. Johonkin, niitä aika monta niitä kiviä. Mutta se oli hauskaa siihen asti, vai miten sä sanoit? Hyvin tuli siihen asti. Hyvin tuli siihen asti, sillä se kuuluu sanoa. Kyllä. Helvetin hiki. Ei ajamista, vaan tästä rengastyöstä. Mutta Ruuhimäkeä kohti. Huolto on saavuttu. Vähän porastettiin huoltoon, niin täällä on auto melkein toppahousuna viimeisten joukossa. Mutta ei lähdetä viimeisenä sentään huoltoon viemään. Mutta joo, viedään auto huoltoon ja me saadaan siinä vaiheessa lähteä. Huolto saa viedä auton parkkoon niin kohti huomista. Hitaita ja mutkikkaita tietä tulossa. Auto on tullut tänne ensimmäisen päivän jälkeen ja päivässä oli hyviä hetkiä ja huonoja hetkiä, että alkuun kello tykkäsi tosi paljon, vaikka se oli tosi rikkonaista se ajaminen ja päivähuoltoon tullessa oli hyvä fiilis, mutta sitten ihan huollon lopussa niin huomattiin vähän yhtäkkiä, että siinä on yksi vika mikä pitää korjata ja siinä tosi nopeasti saatiin kyllä se homma korjattua, että se ilmeni 3 minuuttia ennen kuin lähdetään huolosta niin tuolta AT:lta, niin ei tullut kuin 1 minuutti myöhään. Tai niin kuin minuutti oltiin myöhässä ja 10 sekuntia myöhään. Ja kiitos huololle, se oli tosi nopea fiksi tilanteeseen näin. Sitten kaikki pätkät toistamiseen, niin lauka alkoi hyvin. Paljon paremmin kuin ekalla kerran, mutta sitten lopussa vähän tuli hyvä olon tunne ja aika törkeästi tuli takkiin sillä lopussa. Ja Saaresta sai tietoisesti varovasti se alue ja loppu tuli tosi hyvin. Myhin päälle sitä ajattelin, että täytyy vähän yrittää ja olinko mä 9 kilsan kohdalla jonkun vajaan 4 perässä. Niin se tuli tosi hyvin, mutta rengas perkele tyhjeni lopussa. Niin se harmittaa. Siitä olisi tullut kyllä varmasti hyvää aika niin tilanteeseen näin, mutta se on osa rallia. Pitäisi kiertää nuo kivet ja yrittää ajaa kovaa. Ja Ruuhimäki oli sitten, se oli pohjaan noteeras kyllä se alkuosa, mutta loppu tuli hyvin siinä ja harju oli harjuinen. Kuten sanoin, oli hyviä hetkiä ja huonoja hetkiä. Nyt yritetään nollata tilanne ja huomenna oikeasti nauttia. Ja nyppypase helppo yli, jatkuu 3.
oikea laita hyppää 4, nyt vasen loiva 81. Fitka oikea M kerraa K-tolppa. On tullut paljon tilannepäivityksiä tehtyä, mutta mikäs meidän tämän päivän saldo nyt on? 2 rengasrikkoa. Muutama rengasrikkoa enemmän ja muutama tilanne. Joo, Päijällä 2 maaliin päästä. Nyt täytyy myöntää, että itse vedin kyllä oman taitonsa näiden aika niin kuin ylärekisterissä nuo pikkutiet. Niin nyt ei hainnut rengas. Viime ekoilla hajos, Parkkolassa hajos ja 10 kilsaa kestää näköjään tyhjällä hankuukilaa. Ja... Joo, aika alussa lähti tyhjänä ja niin vaan maaliin asti. On tää touhu, aina laskee niin saatanasti nää junnut, että nyt ollaan omassa ylärekisterissä ja 14 vai 16 hävittiin Päijälässä, niin ei auta kun hattuun nostaa. Kovaa vetävät. Lauantai nyt selätetty ja liveen päästiin helvetin röpöttävällä autolla. Joo, saako pitää vähän outoa ääntä tuossa ei voi mitään. Viisammat miehet kävi jo toteamassa, että joku arvo on vähän pinksallaan, niin eletään toivossa, että siellä nyt mietitään huollossa, että mitä siihen pitää tehdä. Me jäädään oottelemaan pietä autoa käynnissä tässä. Ei siinä kai muu auto. Tavoisen kai tuohon käyntiinkin jättää. Mennään itse syömään. Niin. Eipä tämmöstäkään varmaan tehnyt, mutta joo, iltapäivälenkki oli, no se oli semmonen. Paikoin hyvää, paikoin ei. Joo, sometimes maybe good, sometimes maybe sellainen. Mutta risteydykset on tullut viimeisellä pätkällä jo paljon paremmin, mutta muuten se meni sitten vähän perseelleen, kun ei auto tahtonut pelaamaan. Niin, kyllä. Mutta joo, lähdetään ton perään kohta jonot. Auto jätetty flexiin, juomarakko on kyllä näköjään oikein tyhjöä imetty pois. Ja vitsi jotain rengasjumppaakin tehty, kun on polvet vähän pölyssä, mutta montako kertaa ollaan vaihdettu muuten rengasta tänään viikonloppuna? Jos lasketaan niinku päikseen vaihdot mukaan. En oo laskenut kyllä. Riittääkö 2 käden sormet? Ehkä just riittää. Joo, ja jos tässä nyt rupeetaan Makitan logoon ja nyt näkymään yöunissa, niin se johtuu ihan vaan siitä. Alkaa tulla rutiinista jo tuo homma. Jos aluksi ihmeteltiin, miten me saadaan tunkki irti autosta, niin. Nyt se tulee jo ihan niinku... Renkaavaihdon kesken mietitään, mikä tää osaa, mihin tää kuuluu. Joo, joo, nyt alkaa osumaan, mutta... Joo. Puoltoparkkia kohden, tai siis puoltopilttuuta kohden syömään. Mä enää osaa suunnistakaan tää. Joo, se on sunnuntai aamu ja... Taas on tyydyttävät unet alla. Kuitenkin saa aika myöhään nukuttua, niin nyt tässä olisi vielä semmonen puolisen tuntia alkaa katsoa vähän Ounin pohjaa. Vähän vielä muistella minkälainen pätkä on. Ounin pohjataan 2 tänään. Niin koitetaan nyt saa semmonen hyvä fiilis vielä kisan päätteeksi. Niin kunnialla maaliin asti. Mutta varmasti on kyllä huima lopetus, mutta jatketaan. Pitäkää tämä koko aika mielessä. Mulla on vieressä tällä hetkellä
Suomen yksi nuoria lupauksia VRC3 luokassa Ville Vatanen. Myöskin täällä onko ollut minkälainen reissu tähän mennessä? Kaikki on tässä sanonut, että... Joo, ison maailman touhua. Täytyy kyllä hattua nostaa järjestäjille, että tehdään tämmönen hieno riikluppi tähän Kakarista lähettyville ja on nimmareita ja haastatteluja ja kaikkeen pääsee, niin on kyllä törkeä hieno. Miten meni? Hyvin meni. 0,6 kilsalla ainoastaan pohjaa hitaammin, niin se on kyllä eka lappuveto on kyllä enemmän kuin hyvä veto, niin pakko olla tyytyväinen. Kyllä. Ooni kakkosen maaliin päästy. Auto on ehjä. Kaikki renkaat on ehjä. Siinä on tulevaisuuden kartturilupaus. Uskallan väittää. Helvetin hyvä kartturi oot. Kiitos siitä. Kiitos. Kaikki meni hyvin. Miten me summattais nyt tää? Aika siistiä oli. Joo. Eikä Flapilla nyt hirveän usein vituttanut. Tänään ei vituttanut. Jos tänään hävittiin nyt, mitä se oli, 0,65 ekalla per kilometri. 0,6 toisella. Niin kyllä mä uskallan väittää, että vaikka olen tunnetusti helvetin itsekriittinen, mutta nyt tuli hyvin. Koska nää vetää ihan törkeen kovaa. Joo, hattua päästä miten tuolla rutiinilla vedät tota kyllä. Ei voi muuta sanoa. Harmi, että ei oikein nyt ollut katoa normaalin tapaan, niin ryhmäsijoitus nyt oli mitä oli, mutta otetaan posia. Taidettiin nyt hävitä kirkkaasti alle sekka per kilsa koko rallissa, niin oliko yksi pätkä taisi olla, missä, jos se sadepätkä jätetään pois, niin se lasketaan, niin lähes kaikissa päästiin alle sekka per kilsa tahtia, niin kyllä tähän oltava tyytyväinen. Kyllä mä ehkä vielä joskus ajan. Ehkä tän tuli todistettua. Niin. Joo, jäi vähän eiliseltä, tai käytännössä täysin kuvaamatta logia varten mitään kilpailun päättymisen jälkeen, mutta perinteiset huollossa viimeiset sanat ja suihkuun syömään ja ei siihen heti nukkumaan, että kyllä vähän keskusteltiin, mutta mä ylppenin käytiin nauttimassa ja maanantaina vähitellen päästy hereille ja lähdetään hakemaan yksi kyyditettävä ja saadaan semmonen hieno tämmönen lopetus tähän vlogiin, niin palataan kohta asiaan. Ja näin vaan. Ympyrä sulkeutuu, siitä lähtee kaiken rallivlogin niin kuin aloittaja. Itse sankari. Kyllä. Iso kiitos Villelle, kun tuli hakemaan näin rallimaanantaina. Olo on kuin onkin, kato. Ei mahtaa. Mahtuuko sitä ottaa mukaan? Joo. Tuossa äskeisessä klipissä sanoinkin, että ei paljon tullut kyllä niin kuin eilen kisan jälkeen tehty, mutta saattoi olla vähän tuolla keskustassa ralliporukkaa. Ei paljon tarvinnut niin kuin ei-rallista puhua. Mä en edes muista mistä on puhuttu. Mut keskustassa vissiin on käyty kuitenkin. Joo, mäkin näin sut siellä, että voin todistaa, että oot käynyt. Okei, no joo. Hyvä, että ollaan nähty. Saa paina. Kiitos. Voidaan tehdä silleen, että kunhan mä saan mun paidat, niin jostain löydän, niin tehdään vaihtokauppa. Hyvä. Ei mitään. Kiitos, kun tulit hakemaan. Lähetään mennä. Jussi pääsi blogiin. Kiitos. Vitu jäi hypyt saalta. No niin, mä lopetan tämän vlogin nyt tähän, niin me jatketaan. Koska mä oon niin vlogi vastenmielinen. Vittu nyt.